Tervetuloa Oulun perheterapiayhdistyksen YouTube-kanavalle. Niin kuin huomaatte, niin mä oon ihan kohtuullisen oululaisessa paikassa. Koetin hankkiutua tällaiseen mahdollisimman tunnistettavan oululaiseen kohteeseen sen takia, että onhan kyse Oulun perheterapiayhdistyksestä. Tuolla taustalla näkyy toripolliisi. Mä äsken yritin mennä sinne vähän lähemmäksi, mutta siellä on niin paljon kuvaajia, että mä ajattelin, että mä en saa rauhassa puhua. Mutta torilla ollaan siis. Tämä on mun ensimmäinen vlogi ylipäätänsä. En ole koskaan kuvannut itseäni näin pitkään kameralla ja tehnyt siitä tallennetta. Tämä tallenne on yksi sellaista sarjaa, mitä me ollaan aloittamassa Oulun perheterapiayhdistyksen sivuille jakamaan. Eli me ruvetaan tallentamaan erilaisia haastatteluja, videonpätkiä ihmisistä, jotka on jollain tapaa perheterapian kanssa tekemisissä, jotka ovat meidän perheterapian perinteen historian kannalta mielenkiintoisia tai nykytilanteen kannalta. Mun mielestä oululaisen perheterapiahan kuuluu monella tapaa niin tällainen integratiivinen niin perheterapian ote. Ja erityisesti mua kiinnostaa saada näille nauhoille tai tallenteille sellaisia ihmisiä, jotka ovat perheterapian kanssa olleet tekemisissä ja rakentaneet sen tavallaan integroineet sen siihen mukaan muita terapian muotoja tai lähestymistapoja sellaisia, joissa erilaiset lähestymistavat integroitu yhteen sellaiseksi kokonaisuudeksi, joka olisi perheelle mahdollisimman hyväksi. Okei, mutta itse asiaan. Eli mä menen tekemään mun ensimmäisen haastattelun tuonne keskustaan. Eli mä lähden toiseen joululaiseen paikkaan, eli Rotuaarille. Ja siellä traumaterapiakeskuksen tiloihin mennään äänittämään haastattelu, ja haastattelun kohteena on Petteri Mankila, perheterapiakouluttaja, psykoterapeutti, traumapsykoterapeutti. Olen tosi mielissään, että pääsen Petteristä aloittamaan tämän haastattelusarjan. Tuntenut Petterin pitkään, me ollaan käyty monia näistä koulutuksista ja yhdessä, ja sitten ollaan myös niin kuin tehty käytännön työtä yhdessä. Mutta mä en kerro hänestä enempää, hän saa itse kertoa asioistaan enemmän, mutta nyt kohti Rotuaaria.